mä oon meillä Intossa kaupunkikeskustan kehittäjänä. Mun toimenkuvaan kuuluu kehittää tuota meidän kaupallista ydinkeskustaa yhdessä meidän hienojen yritysten kanssa. Järjestetään kuukausittain aamukahvitilaisuuksia, missä keskustellaan aina ajankohtaisista asioista ja mietitään yhdessä sitä, että miten me tuota keskustaa saataisiin vieläkin elävämmäksi. Lisäksi mä toimitan heille kuukausittain uutiskirjeitä, missä tiedotetaan heitä koskettavista ajankohtaisista asioista ja sellaisista jutuista, mihin me heitä kovasti toivotaan mukaan. Lisäksi me houkutellaan kovasti uusia yrityksiä niin tuonne keskusta-alueelle kuin ylipäätään Seinäjoen seudulle. Eli kaikki uudet yritykset, tervetuloa sijoittumaan Seinäjoelle.